paikka ja kun lähdet verta luovuttamaan, niin ota mukaan myös virallinen henkilötodistus. Valtakunnallisesti arvokkaita maisema-alueita päivitetään. Etelä-Savossa on yhteensä 13 kohdetta, joista Juvan Vuorenmaa on uusi kohde. Yleisötilaisuus asiasta järjestetään Juvan kunnanviraston valtuustosalissa tänään kello 14. Taidemusiikkiklubi Mikkelin pääkirjastossa 16.30 alkaen. Tänään tutustutaan loistaviin suomalaisiin laulajiin viime vuosisadan alusta ja johdattelijana on Sirkka-Liisa Huhtanen. Radio Suomi. Bananaraaman jälkeen muistutetaan vielä turvallisuudesta. Tänään 112 päivänä puhutaan myös palovaroittimien puolesta ja sen puolesta, että ei auta, jos palovaroitin on siellä seinässä, mutta jos ei patteriparisto ole sitten käyttökelpoinen. Aika moni tekee sen virheen, että esimerkiksi jos kokkikoulu ei ole käytynä ja uunista tulee savua ja palovaroitin rupeaa hälyttämään, niin helposti ottaa sen pariston palovaroittimesta pois huutamasta ja ei muista laittaa kytkeä palovaroitinta valmiusasentoon kokkailujensa jälkeen, niin silloin kun on todellinen hätä, niin apua ei saa.
Useinhan palovaroitin on kytkettynä myös kiinteään sähköverkkoon kaiken varalta. Sieltä löytyy kuitenkin paristo tai akku, mutta sellaisen vaihtaminen ei välttämättä ole ihan helppo juttu. Useakin asukas on joutunut tilanteeseen, että ei oikein tiedä, että mitä pitäisi tehdä. Pitäisi vaihtaa palovaroittimen batteri tai akku, mutta uskaltaako sinne mennä räpelöitsemään, kun ohjeistus kertoo luukun alla, että korkeasta jännitteestä varoitetaan. No, asukas voi varmasti kysyä sitten taloyhtiöltä, että mitenkä pitäisi toimia, jos esimerkiksi palovaroitin on sähköverkkoon kytketty. Mallista riippuen ohjeet ovat hieman erilaisia. Iida-Elina laulaa laivosta. Kuten uutiset ovat kertoneet, niin käräjäoikeuspaikkakuntia karsitaan rankalla kädellä 27 pariinkymmeneen, ja ainakin asiantuntijat ovat hieman varpaisilla ja muistuttavat, että jo vuonna 2010 käräjäoikeusverkostoa supistettiin noin puoleen aiemmasta. Etelä-Savokin saa supistussuunnitelmista. Siitä lisää puolen uutisissa. Ennen uutisia Sello ja Cha-Cha. Tell me what is going on, I gotta find
Uutiset Etelä-Savoon toimittaa Tuukka Lukimaa. Hyvää päivää. Etelä-Savossa lakkautettiin viime vuonna kaikista maakunnista eniten peruskouluja. 10 peruskoulua sulki maakunnassa ovensa pysyvästi. Koko maassa peruskouluja lakkautettiin yli 100 ja viime vuoden lopussa Suomessa oli noin 2400 peruskoulua. Samaan aikaan oppilaiden määrä kasvoi hiukan. Itä-Suomen aluehallintovirasto on arvostellut koulujen lakkauttamisia ja sitä, että niistä ei voi valittaa hallinto-oikeuteen. Käräjäoikeuspaikkakuntien määrää aiotaan karsia 20 nykyisestä 27. Oikeusministeri Jari Lindström esittää, että Etelä-Savon käräjäoikeus säilyy itsenäisenä, mutta sen toimintoja keskitetään Mikkeliin. Käräjäoikeuden hallinnollinen kanslia säilyy siis Mikkelissä. Savonlinnasta lakkautetaan erillinen kanslia, mutta siellä säilyy istuntopaikka. Pieksämäeltä istuntopaikka lakkautetaan. Hallituksen esitys asiasta on tarkoitus antaa eduskunnalle syksyllä. Uudistus on määrä toteuttaa vuonna 2018. Talousvaikeuksissa olevat ikäihmiset päätyvät ottamaan pikavippejä selvitäkseen jokapäiväisistä menoistaan. Velkaneuvoja Sirpa Vahvaselkä kertoo, että pienituloiset eläkeläiset eivät kehtaa hakea apua talouteensa esimerkiksi sosiaalitoimesta, vaan päätyvät usein ottamaan pikavipin tai muun kulutusluoton. Ikäihmiset pyrkivät myös yleensä maksamaan luottonsa pois tunnollisesti, mikä johtaa vippikierteeseen. Sirpa Vahvaselkä. Kyllä täytyy sanoa, että ikäihmiset kyllä haluaa hoitaa niitä jämptisti ja sehän sitten meneekin siihen, että maksetaan näitä velkoja, mutta sitten saattaa olla, että jääkaapissa ei ole paljon muuta kuin se valo ja voi olla, että lääkkeetkin on ostamatta. Taikka sitten velkaantumista voi vielä pahentaa se, että joudutaan ottamaan sitten muutamia pikavippejä vielä, että paikataan sitä taloutta, jotta saadaan sitten näitä terveydenhoitomenoja maksettua ja muita. Että siinä voi sitten myöskin tämä velkakierre vielä syvetä sitten siinä vaiheessa. Ja viikonlopun Savonia-hiihto Mikkelissä on peruttu. Viime vuorokauden vesisateet veivät ladut siihen kuntoon, että kisojen järjestäminen ei onnistu. Mikkelin hiihtäjät on joutunut perumaan tänä vuonna kaikki hiihtokilpailunsa sään vuoksi. Hiihtäjistä kerrotaan, että Savonia-hiihto yritetään vielä järjestää, jos keli paranee. Päästäänkö laskemaan mäkeä tai suksimaan? Ilmatieteen laitoksen ennuste ulottuu huomiseen perjantai-iltaan. Räntäsadetta, joka muuttuu lumisateeksi, ennustaa säätiedot. Huomenna lämpötila vähän plussan puolella, tuuli kohtalaista ja suunta on kaakosta ja lumi- tai räntäsateesta muistutetaan myös tiellä liikkujia. Ajokeli muuttuu huonoksi lumi- tai räntäsateen vuoksi illasta alkaen itäisessä Suomessa ja myös naapurissa Etelä-Karjalassa.